No niin, sitten tässä ollaankin katselemassa täällä bassojen äänityksiä. Äsken heräiltiin, nyt mennään tutkiskelemaan, mitä täällä tapahtuu. No pystyy periaatteessa, mä vaan mietin nytten. Ei kai tossa mitään. No niin, Silver Ox. Ehkä. Ja nyt kitara kuulla kovempaa. Kovempaa. Miltäs nyt tuntuu basso on siinä? Sä näyt ihan Joey DeMaiolta. Ja kuulostat. Kuulostat ainakin. Joo. Hyvä, hyvä. Mikael, miltä tuntuu? Väsyttää vielä. Ai väsyttää? Pitäisikö ottaa kuppi kahvea? Kuppi sitä hyvää. Sä äänität niinku Joey DeMaio. Mä äänitän niinku Joey DeMaio. Mutta tota, mennään pieni pätkä ja haluan vaan katsoa, että tää kuulostaa niinku pitää. Tää on sitä hauskaa. Ei se ole oikeesti. Ei voisi esimerkiksi olla joku yes to all. No. Gone forever. Yes, the day is gone forever. Vähemmästäkin on tullut jännä tupen tulevasta. Seuraavaksi olisikin sitten jo neljäs kappale. Neljäs kappale vitun monesta länkytystä. No let's go. Mä sanon tällä ohuella plekulla, että tulee enemmän sitä länkytystä tähän sitten. Tässä tarpeeksi on. Yes. Ja löysä kierityy. Nyt lähtee. Okei. Okay. Mä en tiedä, että on... YKK, ne.